videolla näytän, kuinka valmistat ihanaa itse tehtyä jäätelöä. Tässä näet kaikki raaka-aineet, jotka tarvitset jäätelön valmistamiseen. Tässä on vispikerma ja kondensoitu maito sekä glukoosisiirappi. Tarvitset lisäksi pilkottuja mansikoita, valkosuklaata sekä Oreo-keksimurua. Välineiksi tarvitset sähkövatkaimen sekä vuuan. Aloitetaan sitten jäätelön valmistaminen. Vatkaa ensin vispikerma vaahdoksi. Lisää kondensoitu maito vispikerman joukkoon. Lisää joukkoon vaniljasokeri ja glukoosisiirappi. Lisää seuraavaksi pilkottuja mansikoita, valkosuklaata sekä Oreo-keksimurua. Sekoita jäätelö huolellisesti. Kaada jäätelö pakastuksen kestävään vuokaan ja sekoita tasaiseksi. Anna jäätelön pakastua seuraavaan päivään tai vähintään 6 tunnin ajan. Halutessasi voit ripotella vielä mansikoita ja Oreo-keksimurua jäätelön päälle. Jäätelö onkin valmista tarjoiltavaksi. Suosittelen lämpimästi kokeilemaan tätä ihanaa jäätelöreseptiä. Tarkat ohjeet jäätelön valmistukseen löydät myös blogistani.